Terveisiä täältä Vivamosta. Täällä kevään lämpö on herättänyt jo hiiren korvat koivuihin ja uusi elämä alkaa tulla näkyviin näissä. Vähän samalla tavalla kuin uusi elämä alkaa silloin, kun ihminen kohtaa Jeesuksen. Mä halusin tämän videotervehdyksen lähettää sulle sen tähden, että haluan kiittää siitä, että oot ollut mukana meidän pääsiäiskeräyksessä meidän evankeliumistyömme hyväksi. Kiitos siitä, että sä oot ollut tässä mukana tässä maailman tärkeimmässä työssä ja sillä tavalla mahdollistat sitä, että evankeliumi tavoittaa yhä uusia ihmisiä. Ja jos tämä keräys nyt on sulta jotenkin mennyt ohi, niin vielä sä ehdit siihen osallistua. Kiitos ja oikein hyvää kevään jatkoa tai vaan lisän siunausta sun elämässä. Hei hei!